Tervetuloa Assembly Summer 2019 cosplay-kilpailuihin. Minä olen Sushi ja toimin juontajananne tänään. Yes. Tulette pian näkemään lavalla 7 upeaa cosplay-pukua sekä 5 mahtavaa cosplay-kuvaa puku- ja cosplay-photoshoot-kilpailuiden merkeissä. Mutta kerrotaanpa ensin sellainen nopeasti, että mistä tässä nyt on kyse. No, suurin osa, ellei jopa kaikki ehkä tässä yleisössä tietää, että mitä cosplay on. Osa ei ehkä tiedä. No, jos te ette tiedä, niin kyseessä on tosiaan harrastus, jossa pukeudutaan hahmoksi esimerkiksi pelistä, animaatiosta tai elokuvasta. Jotkut tekee pukunsa itse. Jotkut ostaa pukunsa ja jotkut muokkaa sen, mitä kaapista löytyy. Eli tapoja on monia ja niin on lähteitä ja mahdollisuuksiakin. Tämän päivän pukukilpailussa kuitenkin kaikki kilpailijat ovat ihan itse tehneet pukunsa lisensoidusta lähteestä ja tuovat nämä tosiaan pian näytille teille. Tässä kyseisessä kilpailussa palkitaan 3 parasta. Pukukilpailuja tuomaroivat Elina Cosplay, Veeraton ja ulkomaan vahvistuksemme Eonir. Photoshoot-kilpailussa sen sijaan valokuvaajat ja heidän mallinsa kilpailevat toisiaan vastaan itse ottamillaan cosplay-valokuvilla. Valokuvaajat kilpailevat siis yhdessä mallinsa tai malliensa kanssa ja ovat etukäteen lähettäneet raakaversiot sekä editoidut kuvat kilpailuun. Photoshoot-kilpailun ovat tuomaroineen ennakkoon Veera Perunapinssi Kostamo, Piksevet, joka ei valitettavasti päässyt paikalle tänään, ja Karroks. Myös yleisö on päässyt äänestämään omaa suosikkiaan ennakkoon. No, mutta jotta tämä koko homma ei mennä tämmöiseksi tylsäksi turinaksi, niin siirrytään itse kilpailuun suoraan. Ensimmäisenä lavalle nousee Marlek hahmolla Vedranix pelistä Mass Effect Andromeda. Seuraavana Musten Morsian hahmolla Nurse Silent Hill-peleistä. Kolmantena lavalle nousee Swangel hahmolla Luxana Crowncard, tutummin Lux, pelistä League of Legends. The world has seen enough darkness.
Seuraavaksi Natalie de Janet hahmolla Toralei Stripe Monster High-sarjasta. You better not mess with me out. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. Seuraavana Helena Hellu Alajärvi hahmolla Isla the Huntress pelistä The Elder Scrolls 5 Skyrim. Ja seuraavana lavalla nähdään Rindalin hahmolla Kasen Kanesada Token Rampu pelistä. Pukukilpailun viimeisenä, mutta ei tietenkään vähäisimpänä. Dragoneri hahmolla Baby Doll elokuvasta Sucker Punch. Ja siinä olivatkin tosiaan kaikki pukukilpailijamme. Seuraavaksi pyytäisin kaikki pukukilpailun osallistujat lavalle. Mä en halua olla kuvassa, anteeksi. Sillä aikaa kun nää... Yes. And may I also have get the costume contest judges on stage? Ja sillä aikaa kun he tosiaan tekevät tietä tässä lavalle, niin mä voin kertoa teille nopeasti palkinnoista. Eli kolmas sija saa palkinnoksi 100 €, toinen sija saa 150 € ja ensimmäinen sija saa palkinnoksi 250 €. Joo. Joo. No niin. Ollaanko me valmiit kuulemaan tuloksia? Okei, joo, tehkää se. Joo, moi, mä oon Veera. Mä oon kossannut 10 vuotta, mä tykkään cosplaysta ja videopeleistä. Hey, I'm Aernir. I'm cosplaying for more than 10 years and usually I organize and judge the cosplay contest for ESL.
Siis moi. Mä oon Elina, mä oon dinosaurus. Mä oon cosplayannut ehkä 15 vuotta plus. Ja mä alan olla tosi väsynyt. Ihana olla täällä. Noin, nyt te tiedätte, ketkä on tuomaroinut nämä kaikki puvut. Ja ehkä me kerrotaan tulokset? Joo. Aloitetaan kolmannesta sijasta. Eli kolmannelle sijalle päätyi Dragoneri Baby Doll. Onnea, olet ihastuttava. Toinen sija. Rindalin Kaseen Kanesada. Onnea, ota semmonen ja sitten otetaan semmonen. Hienoa työtä, hyvä sinä. Tule peittämään minut, kiitos. Noin. Ja ensimmäinen sija. Tosiaan nää. Helena Helluolajärvi, Aelati Huntress. Hyvä sinä. Tää on tämmönen kiusallinen awkward. Kiitoksia tuomareille, kiitoksia kisaajille, onnittelut vielä tosiaan kaikille kilpailijoille ja voittajille. Ja joo, saatte karata mun puolesta. Näytätte siltä, että haluatte päästä pelaamaan peliin. Yes. Tiedoksenne muuten yleisölle vielä, että aulassa on meet and greet-alue, jonne nämä voittajat tässä sillä niin kuin kipataan vähitellen. Ja niitä voi käydä onnittelemassa siellä ja kuvaamassa, jos halajaa. Ja kiitokset vielä työväelle ja teille yleisö. Ja mä lähden tästä pelaamaan. Moi moi. Kiitos!